tuotepaketti ainakin mulle uuttakin tietoa ja hyviä näkökantoja. Siirrytään saman tien seuraavaan aiheeseen. Lorenzo Battisti esittelee itsesi ja sitten puheenvuorosi. Englanniksi ja tulkataan suomeksi. Inviting me to this debate. In a world that is every day more interconnected by the imperialist globalization, we need even more than before to understand the global situation and to define together the action of our parties in our nation. Ensimmäiseksi haluan kiittää Suomen kommunistista puoluetta ja tiedonantajaa, joka kutsui minun mukaan tähän keskusteluun. Maailmassa, jossa imperialistisen globalisaation myötä asiat ovat yhä syvemmin tietoutuneet toisistaan. Meidän on entistä tärkeämpää ymmärtää globaalia tilannetta ja linjata yhdessä puolueitamme toimia eri maissa. The theme of the debate is at the same time important and complicated. I'll try to give you just some hint, some point to share our point of view as a base for a further discussion and actions. Okay, keskustelun teemana on yhtä aikaa tärkeä ja monimutkainen. Tuon esiin joitakin ajatuksia ja huomioita yhteisen näkökulman jakamiseksi ja pohjaksi myöhemmällä keskustelulle sekä toiminnalle. I start my brief analysis from the first two elements of peace and religion and that I consider central in our current historical moment. Analysoin aluksi lyhyesti kahta elementtiä, rauhaa ja uskontoa, joita pidän keskeisinä tekijöinä nykytilanteessa. The first step of when we analyze our current epoch, this is our current epoch is to use the means that the Marxist tradition gave to us. We have to read it always in a critical way, trying to adapt it to our current situation that has, in the same time, elements in common to other historical periods and element characteristic of our geographical place or historical moment. Ensimmäinen askel analysoitaessa käynnissä olevaa historiallista aikakautta on ottaa käyttöön marxistisen tradition meille tarjoamat apukeinot. Traditiota on aina tulkittava kriittisesti ja sitä tulee soveltaa nykytilanteeseen, jolloin toisaalta yhteneväisyyksiä aiempiin historiallisiin periodeihin, mutta johon toisaalta kuuluu elementtejä, jotka ovat sidoksissa maantieteelliseen sijaintimme ja historialliseen nykyhetkeen. I think that for communist militants it's still fundamental the Marx statement that the criticism of religion is the prerequisite of all criticism. And it's particularly important in a country like Italy, with the capital of Catholicism. Uskon, että kommunisteille Marxin toteamus uskonnon kritiikki on kaiken kritiikin edellytys, on edelleen hyvin keskeinen. Erityisen tärkeä toteamus on maassa kuten Italia, joka on katolilaisuuden keskus. At the same time, Marx see a dual nature of religion. Religion, and I'm citing Marx, religious suffering is at the same time the expression of a real suffering and a protest against real suffering. Religion is the site of the oppressed creature, the heart of a heartless world, and the soul of soulless condition. It's the opium of the people. Marxin mukaan uskonnolla on myös kaksinainen luonne, ja mä siteraan Marxin. Uskonnollinen kärsimys on yhtäältä todellisen kärsimyden ilmausta, ja toisaalta vastalause tätä todellista kärsimystä kohtaan. Uskonto on sorretun luontokappaleen huokaus, sydämettömän maailman ydin, aivan kuten se on hengittömien olosuhteiden henki. Se on kansan opiumi. Tämä oli Vesa Oyttisen käännös. I think that this is
the central point still nowadays, and I'll tell you in a few moments. Uskonnon liittyy oleellisesti rauhaan. The religion is strongly interconnected with peace. We think that the main contradiction of our historical moment is the one between peace and war. Uskonto liittyy oleellisesti rauhaan. Ajattelemme, että nykypäivänä keskeisin ristiriita on rauhan ja sodan välillä. The radical crisis of capitalism, a crisis that is not over, and we have in the near future moment much worse than those that we lived in 2008 and 2011, push capitalism to extract more plus value from the rest of the world. Kapitalismin kriisi, joka ei ole ohitse, vaan joka tulee vielä syvenemään vuosista 2008 ja 2011, pakottaa kapitalismia entisestään kiristämään muusta maailmasta saatava lisäarvoa. The more the rate of profit of the monopolist capitalism fall, the more they push to conquer new fields of human and natural exploitation. Mitä pienemmäksi monopolistisen kapitalismin voittomarginaali jää, sitä hanakammin se etsii uusia mahdollisuuksia ihmisen ja luonnon riistolla. This is the base for imperialism and for imperialist wars. They don't care of any human, cultural, natural obstacle. This is the reason that pushes NATO and USA to menace a war against any nation that defies their world order, power. Tämä on imperialismin ja imperialististen sotien perusta. Niille mikään ihminen, kulttuuri tai luonto ei ole esteenä. Tämä on se syy, minkä vuoksi NATO ja Yhdysvallat uhkaavat sodalla mitä tahansa valtiota, joka haastaa heidän maailmanvalta-asemaan. This is the source of provocation against Russia, China and their hostility to any government that decide not to follow their will. In particular, they hate that the former colonial countries, the countries that once were victims of imperialism, the countries of the south of the world, now decide to be their own way of development, different from our, from the Western development, and decide not to follow anymore their orders. Tämä on syynä Venäjään ja Kiinaan kohdistuville provokaatioille ja vihamielisyydelle mitä tahansa sellaista hallintoa kohtaan, joka ei taivu heidän, eli Yhdysvaltojen ja Naton tahtonsa. Erityisen vihamielisesti he suhtautuvat aiemmin kolonisoituihin valtioihin, imperialismin uhreihin, eteläisen pallonpuoliskon maihin, jotka nyt rakentavat omaa tietä kehitykselle, joka on toisenlainen kuin länsimainen, eikä noudata kapitalistista määräyksestä. It is not socialism, I know, but it's a base on which a socialist future can be built. Tämä tietenkään ei ole sosialismi, tiedän sen, mutta tämä on perusta, jolla sosialistinen tulevaisuus voidaan rakentaa. But the problem is, how can imperialist power, USA in primis, can justify their wars and their exploitation of other nations? How can they motivate workers to support their wars? Ongelmana on kuitenkin seuraava. Kuinka imperialistiset mahdit USA ensisijaisesti oikeuttavat sotansa ja muiden kansakuntien riiston? Kuinka he motivoivat työläisensä näiden sotien puolella? We have seen at least three ways. Olen nähnyt ainakin kolme keinoa. The first is a humanitarian justification. We are not waking war, but an humanitarian intervention, a peace intervention, to help them to restore a normal situation. Ensimmäinen on humanitaarinen oikeutus. Emme käy sota, vaan toteutamme humanitaarista interventiota, rauhan interventiota, joka auttaa normalisoimaan tilanteen. Not a single war on the fact that we, the Western people, Western capitalism, we built the reason of that civil war. We gave weapons and money to fight that, and we supported with our propaganda the both sides. Ei sanakaan sitä tosiasiasta, että me, eli lännen kapitalismi, aiheutimme syyt sisällissodan taustalla,
me lahjoitimme sodassa käytettävän aseet ja rahat, ja että me tuimme propagandallemme toista tai molempia osapuolia. Sometimes the causes of war are not hidden. This is the second justification, the economic one. Joskus sotien syyt tai syyt sotien taustalla ovat ilmeisiä. Tässä on toinen oikeutus, eli taloudellinen oikeutus. Bush, before invading Iraq, promised to the American people that after the war they would benefit from oil at $20 a barrel. Ennen Irakin miehitystä Bush lupasi amerikalaisille, että sodan jälkeen he maksaisivat vain $20 öljytynnyriltä. Someone in Italy started some way to support the invasion of some African nation to stop the immigration that they sustained. They come to steal our welfare and our jobs, etc. Italiassa taas joku ryhtyi tukemaan erään afrikalaisen maan invaasiota lopettaakseen siirtolaisviran, joka heidän mielestään uhkasi hyvin, tai uhkaa vielä hyvinvointiamme ja työpaikoja. But one of the main reasons for war is religion. They are using religion, religious differences around the world to create war. Mutta sotien tärkein syy on kuitenkin uskonto. Uskontojen eroavaisuuksia käytetään ympäri maailman synnyttämään sotaa. They use a religion as a way out for frustration of unexploited people, to change the direction of anger for their personal and social situation toward people of different religions. Uskontoa tarjotaan ristetylle kansalle keinona päästä eroon turhautumisesta kohdistamalle ristetyn ihmisen omasta henkilökohtaisesta tai sosiaalisesta tilanteesta johtuvaa vihaa toisten uskontokuntien edustajia. As if we live in a world of scarcity, where there is not enough for all, why we live in a world, a capitalist world? Ikään kuin eläisimme niukkuuden aikoja, jossa kaikkia ei riitä kaikille, vaikka elämme kapitalistisessa maailmassa, jonka kriisin taustalla on ylituotanto. Particular evident in the Middle East, when the American plan for a great Middle East aims at dividing current states that were born from the colonialist, anti-colonialist struggle into different nations on ethnic or religious basis. Tämä on erityisesti nähtävillä Lähi-idässä, jossa amerikkalainen suunnitelma Suur-Lähi-idästä tähtää nykyisten antikolonialististen taisteluiden myötä syntyneiden valtioiden hajottamiseen etnisten ja uskonnollisten taustojen perusteella. This conflict between these new states contrast based on the above mentioned differences of religion, etc., will help the USA and other imperialist power to keep on exploiting national resources of the people of this country. Kontrasti näiden uusien valtioiden välillä perustuu yllä mainittuihin eroavaisuuksiin ja auttaa Yhdysvaltoja ja muita imperialistisia mahteja jatkamaan kyseisten maiden kansallisten ja inhimillisten resurssien riistoa. From this point of view, we welcome the fact that Syria, with the help of Russia, Iran, etc., has won, for the moment, the war against the Western-supported ISIS. And so the country is still united, multi-ethnic and multi-religious. Tästä näkökulmasta katsottuna on pidettävä tervetulleena seikkana sitä, että Syyria on muun muassa Venäjän ja Iranin avustukselle voittanut ainakin tässä vaiheessa sodan lännen kannattelemaa ISISia vastaan. Ja maa on säilynyt yhtenäisenä, monikulttuurisena ja moniuskontoisena. In this situation, there are two main questions. Why and what we can do? Käsillä olevassa tilanteessa meillä jää kaksi kysymystä. Miksi ja mitä voimme tehdä? Why is religion seen as a means of liberation instead of socialism? I think that in Europe and in the world in general,
we are still paying the end of Soviet Union. Mistä uskontoon nähdään vapautumiseen keinona sosialismin sijaan? Uskon, että Euroopassa ja maailmassa maksamme edelleen Neuvostoliiton hajoamisesta. The October Revolution has been also a great anti-colonialist revolution against the exploitation of people of other nations by imperialist power. And the great news of that revolution gave birth to a great anti-colonialist movement around the world that called the end of colonial empire, the French, Italian, English empire, Germans. Lokakuun vallankumous oli myös suuri antikolonialistinen vallankumous, joka vastusti imperialististen valtojen harjoittamaa muiden kansakuntien riistoa. Vallankumouksen hyvänä seurauksena syntyi antikolonialistinen liike, joka hajotti kolonialistiset imperiumit, muun muassa englantilaisen, ranskalaisen, italialaisen, saksalaisen ja niin edelleen. With the support of Soviet Union and China, many people fought for national independence and got the political freedom. Many leaders of that fight were communist in this case, but almost all of them had a positive side on socialism and Soviet Union. Neuvostoliiton ja Kiinan avustuksella useat kansat taistelivat itselleen itsenäisyyden ja saavuttivat poliittisen vapauden. Monet taisteluiden johtajista olivat kommunisteja, ja miltei kaikilla oli positiivinen näkymys sosialismista ja Neuvostoliitosta. Socialism, not religion, was the means for a national and personal liberation. Sosialismi, ei uskonto, oli keino kansalliselle ja henkilökohtaiselle vapautumiselle. The end of Soviet Union caused the loss of support for the new independent states. The class identity weakened everywhere, the religious and the ethnic identity took the place of the previous one. Neuvostoliiton hajotessa nuoret itsenäiset valtiot menettivät tärkein tukijansa. Ruokaidentiteetti heikkeni ja uskonnollinen ja etninen identiteetti tulivat sen tilalle. Imperialist reinforced the trend. Religious and ethnic differences became the main reason for war. They gave people the impression of fighting for freedom in the same moment that they were causing super and of their enemies, of both parts. Imperialistit vahvistivat tätä trendiä. Uskonnosta ja etnisistä eroavaisuuksista tuli sotien keskeinen syy. Imperialistit uskottelivat ihmisille, että he taistelevat vapautensa puolesta, mutta samalla he ja heidän vihollisensa tulivat riiston kohteeksi. Eli divide et impera, kuten latinaksi sanoo. We are going to pay the end. Mä unohdin sanoa hajota ja hallitse, mutta ymmärrän. We are going to pay the end of Soviet experience for a long time still, especially in Western Europe. Maksamme Neuvostoliiton hajoamisesta vielä pitkään, etenkin Länsi-Euroopassa. But we are not to be demotivated. The way for communism is still long. Surely we have a long, we will have a long work to do. Mutta se ei saa lannista meitä. Kommunistin matka on yhä pitkä ja meillä on paljon töitä tehtävänä. But what do we have to do? What we can do? Mitä voimme tehdä? I give you some points to debate together. Esitän teille muutaman ajatuksia keskustelun pohjalta. We think that Marx was right. We have to recognize that religion is at the same time expression of real suffering and the protest against it. Minusta Marx oli oikeassa. Meidän on ymmärrettävä, että uskonto on yhtäältä todellisen kurjuuden ilmausta ja toisaalta vastalause tätä todellista kurjuutta kohtaan. As a communist, we have to work to show that the causes of this suffering is not the work of a different religion. We have to show that this suffering has an economical base, that our poverty is not caused by someone who is poorer than us, or even but by those who are accumulating
shameful profit on our work, exploiting both of us. Kommunisteina meidän on työskenneltävä osoittaaksemme, että kurjuuden taustalla ei ole toisen uskontokunnan työläinen. Meidän on osoitettava, että kurjuudella on taloudellinen pohja, että köyhyyttämme ei ole toisen yhtä köyhän tai meitä köyhemmän aiheuttama, vaan syypäitä ovat ne, jotka käärivät häpeällisesti voittoja yhteisesti tekemästämme työstä riistäen meitä molempia. And that this exploitation is even worse for women, that in many religions have a subordinate role in family and in society. Ja riisto kohdistuu vielä vakavammin naisiin, joilla on monissa uskonnoissa alistettu asema perheessä ja yhteiskunnassa. Our parties must be atheist and fight for a laicist society, where religion is a private matter, as Lenin suggested, but must accept both religions and religious and non-religious people. Puolueidemme tulee olla ateistisia ja niiden on taisteluttava maallisen yhteiskunnan puolesta, jossa uskonto, kuten Lenin ehdotti, on yksityisasia. Mutta niiden on hyväksyttävä sekä uskovaiset että ei-uskovaiset ihmiset. Surely we have to build as many struggles as we can, so to show that the common situation of workers, we have to build real moment of solidarity with other nations, victims of imperialism, so to take support of workers of other countries, no matter their religion or ethnicity. Meidän on osallistuttava mahdollisimman monen taisteluun, tehtäksemme näkyväksi tilanteen, joka yhdistää kaikkia työläisiä. Meidän on rakennettava todellista solidarisuuden tunnetta imperialismin uhrien välillä, tukeaksemme muiden kansakuntien työläisiä heidän uskonnostaan tai etnisistä taustasta riippumatta. And we have to show our complete solidarity, asking for our country, my country, I mean from Italy, to exit from NATO and from any other imperialist association. Meidän on myös osoitettava konkreettisesti solidarisuutemme ja vaatia maitamme, ja mä puhun omasta maastani eli Italiasta, irtaantumaan NATOsta ja kaikista muista imperialistista kumppanuuksista. We have to work with any left and progressive association to fight racism in our country, to fight poverty and ghettization, so to show our common destiny. Meidän on työskenneltävä vasemmistolaisten ja edistyksellisten voimien kanssa rasismia, köyhyyttä ja ghettoistumista vastaan osoittaaksemme yhteisen kohtalon. In general, we have to keep on fighting for a real equality of all human beings against the exploitation of a human against another human being. This is the long, or I hope short, way to socialism. Yleisesti ottaen meidän on jatkettava taistelua edistääksemme todellista ihmisten välistä tasa-arvoa ja vastustettava ihmisten välistä riistoa. Tämä on pitkä, tai toivokseni lyhyt, tie socialismi. I would have also like to talk about populism. I just say a few words. Olisin halunnut puhua myös populismista, mutta sanon muutama sana vain. We think that in general, in our European countries, it's the reaction of the middle classes to the crisis and to the political elites of our country, that they do not serve, that they serve only the interests of great capitalists. Me ajattelemme Euroopassa, että populismi on keskiluokan reaktio kriisiin ja maidemme poliittista eliittiämme vastaan, joka palvelee vain suurten kapitalistien intressejä. They are looking for a way out of the crisis, but they don't believe anymore on the traditional parties. So they found new parties and they ask that the proletarian support. Populistit etsivät tietä ulos kriisistä, mutta he eivät usko perinteisiin puolueisiin, vaan perustavat uusia ja houkuttelevat proletariaatia kannattajikseen. I conclude with two things. To understand better what I told you right now, I suggest if you read the books of what
what I consider the greatest living Marxist-Leninist philosopher, Dominique Rossuto, who is also a member of my association. Lopetan kahteen asiaan. Ymmärtääkseni paremmin siitä, mitä teille juuri kertoa, suosittelen luettavaksi mielestäni suurimman elossa olevan marxilais-leniläisen filosofin Domenico Losurdon kirjoja. Hän on myös sekä yhdistykseni että puolueeni jäsen. I know that some books of him has been translated also in Finnish. Ja joitakin Losurdon kirjoista on käännetty suomeksi. The second thing is that I'm here, and if you have any question, don't be shy. I'll be here around for the whole day, and feel free to make any question. Don't be diplomatic. The discussion among communists must be direct and sincere. Toiseksi olen täällä vastaamassa kysymyksiin vielä koko iltapäivällä, mikäli teillä on kysyttävää. Älkää huijostelko, voitte kysyä vapaasti ja ilman pelkoa diplomaattisuudesta. Kommunistien välinen keskustelu tulee olla suora ja avoin. I want to thank my translator.